sosiaalidemokratia on lähtenyt Hämeestä ja Forssasta ja sitten jollain tavalla mun mielestä hämäläiset ihmiset on sellaisia aika juurevia ja perinteitä arvostavia, kunnioittavia, että ne on niin kuin jollain tavalla luottaneet tai millään jollain tavalla tai monella tavalla luottaneet sosiaalidemokraatteihin ja sekä Kanta että Päijät-Hämeessä on ollut hyvä herra ja rouva onni, että meillä on ollut hyvät kansanedustajaehdokkaat aina kautta vuosien ja sillä tavalla oli silloin piirin puheenjohtajana helppo toimia ja sitten viedä sitä sosiaalidemokraattista sanomaa eteenpäin. Tietenkin kyllähän se täytyy nostaa esille, että kyllähän siellä hämeläiset ovat erittäin hyville paikoille päässeet puolueessa monta kertaa. Siellä on ollut puheenjohtajistossa edustajia, puolueen valtuuston puheenjohtajistossa edustajia, puolueen hallituksessa ja ennen muuta sitten ministereinä. Ihailen sitä, että muun muassa Paavo Lipponen valitsi 2 hämäläistä henkilöä ja hämeenlinnalaistakin henkilöä ministereikseen. Ja se on arvostus tietenkin myöskin varmasti sille työlle, mitä täällä Hämeessä ja Etelä-Hämeessä on tehty. Varmaan tämä perinteisten teollisuuspaikkakuntien vahva kannatus vaikutti pitkälti tuonne 90-luvulle 2000-luvun alkupuolelle saakka. Et meillä oli näitä paikkakuntia, niin kuin Tervakoski pienenä, mutta sitten isompi Valkeakoski, Riihimäki, jossa ajoittain oli reilusti yli 40% kannatus vaaleissa ja myöskin sitten jäsenpohja suhteessa asukaslukuun oli hyvin vahva. Sehän oli koko puolueessakin taisi olla siinä 70-luvun lopulla suurimmillaan jäsenmäärä ja täällä se näkyy erityisesti, että sellaisia 40-luvulla, 50-luvun alussa syntyneitä oli todella paljon jäseninä. Ensinnäkin mehän ollaan aina oltu vahva demaripiiri, siis kun ajatellaan Suomen piirejä, niin kyllä Häme on ollut ehdottomasti 3 kärjessä aina myöskin vaalituloksissa ja muutenkin tässä demareitten menestyksessä. Eli se on antanut hienon lähtökohdan tietenkin ja hyvän lähtökohdan tälle työlle. Yhteiskunnan muutos on johtanut siihen, että ollaan muututtu sen mukana ja minusta sosiaalidemokraatit on ollut tässä kyllä ihan etunenässä, että meillä on eletty aina ajan hengen mukaisesti ja esimerkiksi Häme on ollut erittäin edistyksellinen siinä, että me ollaan lähdetty siitä, että ihminen edellä ja mennään sinne, missä ihmiset ovat ja meillä on vaalityön menetelmät olleet aina hyvin ihmisläheisiä. Ja kun sitten kuitenkin lähdetään siitä, että eihän ihminen tämän koko historiansa aikana ole hirveästi muuttunut sinällään käyttäytymiseltään. Aika hyvin on saatu porukka pysymään yhdessä, vaikka on 2 maakuntaa ja useampi 5 seutua, niin ei ole semmoista niin kuin ulospäin näkyvää tappelua oikeastaan olemassa, vaikka teoriassa voisi olla, vaikka ainahan siellä niin kuin tiettyä säätöä on taustalla, koska on kyse kuitenkin vallasta ja tämmöisestä, niin kyllä se vain ihmisillä painaa semmoinen tietty, että halutaan niin kuin jäsenistöä vastaavaa valtaa tai niin kuin muuten vaikuttaa asioihin, niin se on poliittisen liikkeessä aika normaalia, mutta täällä on pidetty hyvin ja sama niin kuin vaalikampanjoissa, niin yleensä niin kuin se, että totta kai se pientä sisäistä kilpailua se kuuluu asiaan osaltaan, mutta semmoinen niin kuin pahempi loanheitto, niin sellaisessa ollaan pystytty pitäytymään pois. On siis tietenkin vähän vaikea verrata, kun ei ole muista piireistä niin paljon kokemusta, mutta kyllähän meillä niin kuin, tietenkin aina on ollut niin kuin joitain kiistoja, mutta kuitenkin ollaan pystytty aika hyvin puhaltamaan yhteen hiileen. Ja se, että meillä on tiettyjä niin kuin varmaan niin kuin ihan jos miettii alueellisiakin jakolinjoja, mutta ne ei ehkä näy enää nyt tällä hetkellä. Mun mielestä siinä ollaan menty vähän eteenpäin. Vahvuuksia on se, että meillä on helkkarin vahva peruskannattajakunta. Me ollaan Hämeessä Häme on yksi Suomen vahvimpia demarialueita. Että se on se mun mielestä suurin vahvuus. Alueellisesta yhtenäisyydestä ei voi sanoa, että se olisi vahvuus. Että mä sanoisin toi vanha ja tietysti siihen nähden, mitä mä tulin ja mitä muuta, niin onhan tämä toiminta muuttunut. Meillä on toimijat nuorentunut ja se vanha klikkiytyminen niin kuin paikkakuntatasolla, sitä kautta myöskin maakuntatasolla. Ja, niin mun mielestä se on, jos se ei ole hävinnyt kokonaan, niin se on vähentynyt huomattavasti.
että uusia nuoria toimijoita on tullut mukaan. Tänä päivänä yleensäkään ei ole missään yhdistyksissä niin kuin liikaa toimijoita. Että yleensä on poliittinen yhdistys mikä hyvänsä, niin on kiven alla löytää sellaisia sitoutuneita toimijoita, jotka vielä sitten osais homman. Mutta meillä ainakin toistaiseksi omassa yhdistyksessä niitä on löytynyt, ei liikaa, mutta kuitenkin ihan sopivasti. Ja se, että uusien ikäluokkien, ja kyllähän meillä voi pakko myöntää, että toiminnasta puuttuu myös tämän hetken 40-vuotiaat. Kyllä tulevaisuudessa tulee olemaan vähemmän tekijöitä. Nytkin on vähemmän kuin menneisyydessä ja sitten se pitää hoitaa sillä porukalla, mikä meitä on. Kaikilla puolueilla on sama tilanne. Yksinkertaisesti aikaa ei ole tullut vuorokauteen yhtään enempää, mutta tekemistä sitä enemmän ja ihmisten vapaa-ajasta käydään kova kilpailu. Mä näen itse sen, että 40-vuotiaita, 50-vuotiaita työelämässä aktiivisia ihmisiä, niitä on yhä vähemmän. Se on silleen monella tavalla sääli ja toivoisin, että heitä tulisi yhä enemmän puolueen toimintaan. Vähemmän käsipareja ja sitten taas, että kilpailu on paljon enemmän vapaa-ajasta, että se on varmaan se merkittävin. Emme usko, että ihmiset olisivat sen passiivisempia tai niin kuin typerämpiä, että ne niin kuin ei ymmärtäisi sitä, että mihin politiikkaa tarvitaan. No varmaan siinä pitäisi yhdistää, että kaikki ei tule enää sillä lailla koko iäkseen jonkin liikkeeseen, vaan pitää tämmöistä asiakohtaista innostumista yhdistää sitten tämmöiseen pitkäjänteisempään työhön. Ja siinä niin kuin käyttää erilaista organisoimistapaa, että puhutaan niin kuin sateenkaariliikkeestä, että on vähän niin kuin tällaisten sektorikohtaisten kysymysten parissa asiaan vihkiytynyt, mutta että olisi kuitenkin semmoinen yleisedistyksellinen sosiaalidemokratian aate, jonka varjon suojissa nämä erilaiset ehkä osa lyhytaikaisia ja osa pidempiaikaisia projekteja pyörii. Niin. Mä pelkään sitä, että kun me ollaan vähän sellaista porukkaa, että kun me nostetaan joku ihminen johonkin pallille, niin me mielellämme myös se palli niin potkaistaan kumoon. Että ei me nyt tehtäisi sitä, että oltaisiin nyt rauhallisia ja annettaisiin aikaa tehdä töitä. Että aikoinaanhan Eero Heinäluoma, kun nostettiin puolueen puheenjohtajaksi, niin aika pian heti varmaan sen jälkeen, valinnan jälkeen alkoi soraäänet. Ja jotkut sitä tuolia sillä tavalla heilutti, että se oli mulle aika iso järkytys, että hän ei lähtenyt toiselle kaudelle. Sellaista ei kannata nyt tehdä. Että kannattaa ottaa nyt rauhallisesti ja kestää ne hyvät Gallup-luvut eikä ruveta soheltaa mitään muuta. Meillä on kannustettu ihmisiä kilpailemaan ja yrittämään. Et ei lähdetä siitä, että toveri on pahin kilpailija, vaan se on päinvastoin, että hyvät nousevat, heitä pitää tukea. Totta kai se kilpailu merkitsee sitä, että siinä täytyy myöskin henkilö, joka lähtee siihen kilpailuun, niin täyttää ne mitat. Ja että sitä arvioita kun tehdään, niin siinä varmasti monet näkökohdat, Häme ei ole niin kuin vähiten tunnettu näistä omista alueistaan, että miltä alueelta henkilö tulee, niin onko se hyväksytty vai ei, mutta joka tapauksessa sitten kun päädytään johonkin, niin ne on viety aina eteenpäin. Meillä on silleen kahtiajakoisesti tämä porukka, joka on aktiivinen, että on vanhempia, eläkkeellä olevia ihmisiä ja sitten nuorempia aktiiveja ihmisiä. Ja kyllä mä sanoisin jopa niin, että ei edes sitten se hetki, kun nämä nykyiset nuoret tästä vanhenee, hankkii perhettä ja lapsia, niin mä en näe sitä silleen, että ne jäisi siitä pois. Vaan jos nyt ihan otetaan niin kuin näitä ikäviäkin asioita esiin, niin mitä mä oon kuullut ja ymmärtänyt, että 90-luku, 80-luku ja niin edelleen oli tosi kovaa aikaa. Ja silloin ikään kuin lyötiin päitä poikki näiltä nuorilta, jotka halusi tulla politiikkaan mukaan. Ja eihän sieltä ole jäljellä kuin kaikista kovimmat tyypit. Tosiaan kun mä tulin mukaan, niin siinä oli vielä sitä vanhaa, en mä tiedä, tai voisin kuvitella, että se oli vanhaa, varmaan 60-luvun perinnettä, että seuraava ikäpolvi kyllä aika hyvin lakaistiin jonnekin syrjäteille tai ellei pois toiminnasta kokonaan, eli vanha jengi piti hyvin vahvasti ohjat käsissään ja ei päästänyt seuraavaa sukupolvea
sitten saatettiin ottaa sieltä seuraavan sukupolven takaa joku suojatti, jonka tietää, että itse rupeaa olemaan jo sitten luopumisiässä, kun tämä kaveri on siipensä ansainnut. Et on muuttunut hirveästi mun mielestä ehkä niinku sellainen henki ja meininki piirissä. Mä luulen, että se johtuu myöskin osittain niinku siitä, että on tullut uutta nuorta porukkaa ja sanotaan, että sellaisten henkilöiden määrä on kasvanut, jotka lähtee toimintaan esimerkiksi demarinuorten kautta. Ne oikeasti tutustuu noihin valtakunnallisiin tai käy valtakunnallisissa tapahtumissa, missä ne tutustuu demarinuoriin ympäri Suomen. Kyllä meidän pitää löytää jostain siis niin kuin tälle meidän niin kuin, siis kunnollinen tulevaisuusvisio ja sellaisia asioita, mitkä innostaa. Et se ei ole tietenkään mikään helppo juttu, koska mun mielestä kaikilla puolueilla on nyt vähän samanlainen tilanne. Että kukaan ei oikein tiedä, että mikä niinku, että muutos tapahtuu, mutta kukaan ei oikein tiedä, niinku, osaa määrittää, että mihin suuntaan halutaan mennä. Mihin pitäisi keskittyä? Kyllä se on näihin meidän perusasioihin, eli heikommista huolenpitämiseen, tämä oikeudenmukaisuus yhteiskunnassa, kuuluu verotus siihen mukaan. Ja tämähän nousee vielä suuremmaksi nykyään, kun mä olen ihan vakuuttunut, että yhä vähemmän riittää Suomen kaltaisessa kehittyneessä maassa töitä kaikille. Ainakin semmoinen yksi asia, mikä väistämättä on niin kuin demareille semmoinen tietyllä lailla vaikeakin, on tämä muuttuva työelämä. Että ilman muuta itsekin, koska olen AY-liikkeessä toiminut pitempään kuin puoluepolitiikassa, niin näkee asioita sieltä sisältäpäin, että siellä on väistämättä asioita, jotka täytyy muuttuakin ja arvioida uudelleen, mutta mitä ne on ja miten arvioidaan ja miten löydetään niin kuin yhteiset linjat SAK-laisia, STTK-laisia ja myös niin kuin tälle akavalaisenkin kentän kanssa. Että työttömyyshän koskettaa tänä päivänä yhtä lailla koulutettuja ihmisiä kuin heikosti koulutettuja ja työelämän muutoksissa niin kuin se ei ole vain heikosti koulutettujen ihmisten ongelma, että työelämä kohtelee välillä aika armottomasti. Katseet pitäisi kääntää tulevaisuuteen. Et me vellotaan nyt aika tavalla sosiaalidemokraattisen puolueen sisällä ensinnäkin siinä, että onko se yhteiskunta-asetelma, perusasetelma edelleen sama, että onko tämmöinen sosialistinen ideologia se, joka vetää ja joka tuo vastauksen tähän tulevaisuuteen. Näen niin kuin haasteena sen, että meidän pitäisi pystyä tekemään sellaista nyt tekee suuria linjauksia tulevaisuuskantoista politiikkaa. Nyt ei saisi jäädä niin kuin nillittämään ja hiomaan sellaisia pieniä yksityiskohtia ihan lähitulevaisuuden asioita, vaan pitäisi tehdä suuremmat linjat ja visiot nyt, että mihin tässä yhdessä pyritään. Politiikka on tärkeässä roolissa tietenkin jatkossakin ja poliittisen perustein varmasti sekä valtakunnan että maakunnan että paikallisten kuntien ja tulevien maakuntienkin asiat ratkaistaan. On tärkeää, että me demareina kannamme kortemme tähän yhteiseen kekoon ja olemme rakentamassa näitä tulevia maakuntia ja kuntiakin ja samaten koko valtakuntaa. Mutta toisaalta myös piiriä, että mikä on meidän maakunnan tulevaisuus, millaisena mä haluan nyt mahdollisesti maakuntavaaleja muita, mitä on tulossa, mutta tavallaan minkälainen on se Häme, mikä me halutaan tulevaisuudessa olla. Ja meidän pitäisi ehkä pohtia se, että onko meillä Hämeessä tärkeitä palvelut, luonto, matkailu, pitäisikö tässä yhdistää voimia entistä enemmän esimerkiksi isoimpien kaupunkien välillä. Että nämä olisi niinku sellaisia, tavallaan miettiä se sellainen yhteistyökuvio, mun mielestä siinä olisi se vahvuus. Kannattaa kyllä liikkua tuolla väkien ja ihmisten joukossa ja siellä pyrkiä vaikuttamaan ja tekemään tätä työtä. Se, mitä mä niin kuin toivon poliitikoilta, että ei mitään ympäripyöreitä juhlapuheita, ettei niitä jaksa niin kuin loputtomiin, vaan ihmiset haluaa, että sä kerrot, mitä mieltä sä olet. Mitä mieltä sä oot jostain sosiaaliturvasta tai kolmikannasta tai työllisyyden hoidosta. Eikä niin, että pyöritetään ja kukaan ei tiedä, mitä mieltä ollaan. Ja sitten yksi asia on se, että mitä mä aina ihmettelen, niin meillä on ollut vähän sellainen trendi, että me yritetään kaikkia miellyttää. Mutta kun emme voida kaikkia miellyttää. Me ollaan sosiaalidemokraatteja ja meidän pitäisi niinku valita se oma puoli ja se oma ohjelma. Käytetään tiedettä
käytetään ihmisen osaamista, mutta myöskin tunteita, kun rakennetaan tulevaisuutta. Ja luodaan toivoa sille, että vaikka tämä maailma kaiken kaikkiaan jatkuvasti on uhattuna, niin tuodaan ja muistetaan se, mikä on meidän liikkeen alkulähtökohta, että ihminen voi muuttaa maailmaa.